Maailma on täynnä ääntä, uutisia, mielipiteitä ja loputonta informaatiovirtaa. Silti kaikkein olennaisin jää usein kohinan alle. Tämä podcast etsii syvempiä kerroksia aikamme tapahtumien ja ilmiöiden taustalta. Tässä podcastissa siis emme jää otsikoiden tasolle, vaan pysähdymme hetkeksi miettimään syvempiä merkityksiä. Minun nimeni on Salokonkaan Jani ja tämä on Kohinan takaa podcast. Tämä on Kohinan takaa podcast. Välimerellä nähdään jälleen kerran uusi aalto haastaa Gazan merisaartoa. 39 alusta saatiin kiinni ennen kuin ne tunkeutuvat Israelin asettamalle merisaartoalueelle Gazan merivesialueisiin. Turkin Marmariksesta lähtenyt flotilla saattue onkin viimeisin luku vuosia jatkuneessa aktivismissa, jossa humanitaarinen retoriikka, geopoliittinen aktivismi ja mediahakuisuus kietoutuvat toisiinsa. Järjestäjät puhuvat avun viemisestä ja saarron murtamisesta, mutta kriitikot sanovat näiden olevan mediastuntteja. Kriitikot kysyvät, onko kyse aidosta humanitaarisesta operaatiosta vai poliittisesta performanssista. Tässä podcastissa kysytäänkin, ovatko flotillat kansainvälisen merioikeuden näkökulmasta laillinen protesti vai tietoinen yritys provosoida yhteenottoja. Ketä nämä flotillat todella palvelevat, Gazan siviilejä, aktivistiliikkeitä, alueellisia poliittisia tavoitteita vai kansainvälistä mielikuvakamppailua. Flotillat, kuten Freedom Flotillat, Coalition ja Global Summit Flotillat, ovat siviilialustojen muodostamia saattueita, jotka pyrkivät murtamaan Israelin johtavan Gazan merisaarron. Näiden laivojen ja merialusten tarkoituksena on toimittaa humanitaarista apua Gazaan sekä samalla herättää maailman huomion alueen vakavaan humanitaariseen tilanteeseen. Tai näin, ne ainakin väittävät. Pedro Sánchez, Espanjan vasemmistolaispääministeri, sanoikin viime torstaina, että Israelin suorittama noin 20 Gazan matkalla olleen avustuslaivan flotilan pysäyttäminen oli laitonta. Järjestäjien mukaan tavoitteena oli haastaa jo 18 vuotta jatkunut Gazan saarto, jota he kuvailevat laittomaksi ja epäinhimilliseksi. Flotillat eivät ole pelkästään avustuskuljetuksia, vaan myös näkyviä protesteja, joilla pyritään vaikuttamaan kansainväliseen keskusteluun ja politiikkaan. Mukana olevat ihmiset eivät kyllä yleensä kutsu itseään matkustajiksi, vaan osallistujiksi tai vapaaehtoisiksi, mutta todellisuudessa he ovat aktivisteja. He edustavat laajaa kansainvälistä joukkoa, lääkäreitä, toimittajia, asianajajia, poliitikkoja, pappeja ja tavallisia kansalaisia kymmenistä eri maista. Monille flotillan osallistuminen on sekä humanitaarinen että moraalinen kannanotto. Flotillat ovat vuosien aikana herättäneet voimakkaita reaktioita ympäri maailmaa. Toiset pitävät niitä rohkeina rauhan ja avun symboleina, kun taas toiset näkevät ne poliittisesti latautuneina ja myöskin turvallisuusriskejä lisäävinä operaatioina. Yksi asia on kuitenkin varma. Ne nostavat Gazan tilanteen jälleen kansainvälisen huomion keskipisteeseen. YK:n eli Yhdistyneiden kansakuntien asiantuntijat kehottivat viime viikolla Israelia lopettamaan kaikki uhkaukset Global Summit Flotillaa kohtaan ja varmistamaan, että se saa edetä esteettä humanitaarisella tehtävällään toimittaen apua Gazan siviiliväestölle. Asiantuntijoiden mukaan yritykset estää flotillan eteneminen olisivat vakava kansainvälinen oikeuden ja humanitaarisen periaatteen rikkomus. YK:n asiantuntijat korostivat, että flotillan syntyminen on seurausta kansainvälisen yhteisön epäonnistumisesta lopettaa Israelin heidän mukaansa laiton merisaarto. Keitä nämä YK:n asiantuntijat siis ovat? Heidän joukossaan on Francesca Albanese, joka on YK:n erityisraportoija, joka käsittelee ihmisoikeustilannetta, Pedro Arrojo Agudo, YK:n erikoisraportoija turvalliseen juomaveteen ja sanitaatioon liittyvissä ihmisoikeuksissa, Michael Fakhri, YK:n erityisraportoija oikeudesta ruokaan, Marida Shahid, YK:n erityisraportoija oikeudesta koulutukseen, George Kautrolagos, riippumaton asiantuntija demokraattisen ja oikeudenmukaisen kansainvälisen järjestyksen edistämisestä, Gina Romero, YK:n erityisraportoija kokoontumis- ja yhdistymisvapauden oikeuksista, Shioban Mulali,
YK:n erikoisraportoija ihmiskaupasta ja erityisesti naisten ja lasten osalta. Erikoista on se, että yksikään näistä raportoijista he eivät ole sanoneet sanakaan Gazan sisällä johtavasta terroristijärjestöstä, joka rikkoo käytännössä kaikkia näitä osa-alueita, mitä he edustavat. Kaikkien YK:n niin sanottuja Special Procedures-mekanismien, joihin kuuluvat erityisraportoijat, ne mitkä luettelin, erilaiset työryhmät ja riippumattomat asiantuntijat käyttävät noin $68 miljoonaa viime vuosien raporttien perusteella. No, budjetit ovat isot, teot ovat pienet. No keitä ovat taustavaikuttajina ja järjestämässä näitä flotilloja? Yksi Global Summit-flotillan keskeisistä taustahahmoista on Saif Abu Keshk, Barcelonassa asuva palestiinalainen, joka kuuluu flotillan ohjauskomiteaan. Kesäkuussa 2025 Egyptin viranomaiset pidättivät hänet johtaessaan March of Gaza-kampanjaa yhteistyössä Yahya Sarrin kanssa. Yahya Sarri on tunnettu Algerian muslimiveljeskuntaan liitetty uskonnollinen vaikuttaja, jolla kerrotaan olevan yhteyksiä Hamasiin. Vuonna 2022 hänet dokumentoitiin ollen suorassa yhteydessä Hamasin johtohahmoihin Algerian järjestetyssä konferenssissa, jossa osoitettiin tukea palestiinalaisille sekä muistettiin Algerian vallankumouksen 68-vuotispäivää. Tapahtumaan osallistuivat myös Hamasin korkean tason edustajat Saher Jabarin ja Osama Hamdan. Vuonna 2024 Sarri tapasi Hamasin korkean virkamiehen Bassem Naimin ja tapaaminen järjestettiin tammikuussa 2024 virallisessa ja julkisessa muodossa. Bassem Naim toimi Hamasin kansainvälisten suhteiden osaston johtajana. Tietojen mukaan tämä tapaaminen loi pohjaa Sarrin myöhemmälle yhteistyölle kampanjoissa, joiden väitetään tukeneen Hamasin tavoitteita, mukaan lukien March to Gaza ja Global Summit-flotilla. Toinen taustahenkilöistä on Wael Nawar. Hän kuuluu Global Summit-flotillan ohjauskomiteaan myös ja toimii aiemmin Somoud-konvoi-koordinaattorina sekä tiedottajana. Hänet on dokumentoitu tavanneen Hamasin kansanrintama Palestiinan vapauttamiseksi järjestön eli PFLPn sekä Palestiinan islamilaisen jihadin eli PIJ:n edustajia, kaikki 3 terroristijärjestöjä. Helmikuussa 2025 Nawar osallistui Hizbollahin johtajan Hassan Nasrallahin hautajaisiin. Nasrallah sai surmansa Israelin yhdessä iskussa. Hautajaisten yhteydessä Nawar kuvattiin yhdessä Islan Attayan kanssa, joka on palestiinalaisen islamilaisen jihadin korkea virkamies. Kolmas taustahenkilö näissä flotillojen järjestämisissä on Thiago Avila. Hän on Gaza-flotillan aktivisti ja yksi pääjärjestäjistä, joka on herättänyt erittäin laajaa huomiota lausunnoillaan ja yhteyksillään kiistanalaisiin henkilöihin ja ryhmiin. Raporttien mukaan Avila kuvaili Hizbollahin surmattua johtaja Hassan Nasrallahia inspiroivaksi ja osallistui tämän hautajaisiin Libanonissa. Hänen on myös kerrottu huutaneen iskulauseita kuten Death to America, eli kuolema Amerikalle, eräissä mielenosoituksissa ja tapahtumissa. Lisäksi Avila julkaisi kuvan yhdessä Leila Khaledin kanssa. Khaled tunnetaan kansanrintama Palestiinan vapauttamiseksi, eli PFLPn terroristijärjestön jäsenenä, joka oli mukana lentokaappauksissa 1960- ja 70-luvuilla. Sosiaalisessa mediassa julkaistussa kuvassa Avila kirjoitti kuvan yhteydessä "Today I met one of the people I most admire in the world", eli suomennettuna tänään tapasin yhden maailman ihailemistani ihmisistä. Palataanpa hieman siihen tärkeään kysymykseen, no miksi Gazaa sitten merisaarretaan? Israelin mukaan Gazan meri- ja maarajoitusten taustalla on turvallisuushuoli liittyen Hamasiin, joka hallitsee Gazaa ja jota useat maat, mukaan lukien Yhdysvallat ja EU, pitävät terroristijärjestönä. Israel sanoo, että Hamas käyttää ulkomailta saapuvia tarvikkeita ja myöskin humanitaarista apua sotilaallisiin tarkoituksiin. Jokainen voi kysyä, millaisista putkista tehdään esimerkiksi Katusha-raketit. No nehän ovat kansainvälisen avustuksen tuotuja vesiputkia, joita käytetään hieman eri tarkoitukseen. Israelin mukaan osa materiaalista on päätynyt rakettien valmistukseen ja tunneliverkostojen rakentamiseen sekä muihin terroristitaistelutoimiin. Israel liittää nämä turvallisuushuolet myös Hamasin 7. lokakuun
tekemään hyökkäykseen vuonna 2023 ja siitä seuranneeseen sotaan. Yksi tunnetummista tapauksista oli vuonna 2010 tapahtunut Mavi-Marvara-välikohtaus. Alus pyrki murtamaan Gazan merisaarron ja Israelin joukot nousivat laivaan kansainvälisillä vesillä. Israelin mukaan alukselta löytyi aseita ja muita sotilaallisia varusteita, joiden epäiltiin olevan tarkoitettu Gazan aseellisille ryhmille. Tapaus johti kansainväliseen kriisiin ja voimakkaaseen kritiikkiin Israelia kohtaan. Israelin näkökulmasta tällaiset flotillat luovat vaikean tilanteen. Jos alukset päästetään tarkastamatta Gazaan, vaarana voi olla aseiden salakuljetus, ja jos ne pysäytetään, Israelia kohtaa usein kansainvälinen arvostelu humanitaaristen operaatioiden estämisestä. Kuitenkin historia näyttää sen, että Israelin useat pysäyttämät laivat ovat sisältäneet ammuksia, konekivääreitä ja peräti ohjuksia. Miten sitten kun katsomme tätä merisaartoa juridisesti? Merisaartoja säätelee kansainvälisessä oikeudessa niin sanottu San Remon käsikirja merellisestä aseellisesta konflikteista. Tämä on englanniksi San Remo Manual of International Law Applicable to Armed Conflicts at Sea. Kun merisaarto toteutetaan tämän oikeudellisen kehyksen mukaisesti, sitä pidetään kansainvälisen oikeuden näkökulmasta laillisena sodankäynnin keinona. Historiassa merisaartoja on käytetty usein konflikteissa, muun muassa toisen maailmansodan aikana Saksaa ja myöskin Japania vastaan. Myös nykyajan konflikteissa merisaartoja ja merirajoituksia on käytetty. San Remon sääntöjen mukaan yritys murtaa laillinen merisaarto voidaan tulkita sotilaalliseksi toiminnaksi. Käsikirjan artikla 67 toteaa, että neutraalien valtioiden kauppalaivoihin voidaan kohdistaa toimia, mikäli on perusteltu syy uskoa niiden rikkovan saartoa. Kansainvälinen oikeus mahdollistaa humanitaarisen avun toimittamisen saarrotuille alueille useiden virallisten mekanismien kautta. Saarron vastustajat kuitenkin katsovat, että Gazan tapauksessa nämä mekanismit eivät ole riittäviä vastaamaan humanitaariseen kriisiin, minkä vuoksi flotillat on niin sanotusti mukamas pakko järjestää. Kuitenkin viimeaikaiset flotillat ja niiden tuoma apu on ollut lähes mitätön. Saman aikaan Israel päästää 150-200 rekallista avustuksia, eli tuhansia tonneja päivittäin avustustarvikkeita Gazan sisälle. Israel on myöskin tarjonnut viedä näiden flotillojen avustukset jo etukäteen sieltä, mistä veneet lähtevät, mutta tämä ei käy missään tapauksessa, joten aktivistit haluavatkin mieluummin murtaa merisaarron. Kansainvälisillä vesillä oleminen ei takaa koskemattomuutta. San Remon sääntöjen 10. osio toteaa selkeästi, että sen määräykset koskevat myöskin avomerta, joka on oikeudellinen termi ja viittaa usein kansainvälisiin vesialueisiin. Tämän vuoksi alus, joka on matkalla saartoaluetta kohtaan, tarkoituksena murtaa saarto, osallistuu jo San Remon sääntöjen mukaan sodan käyntiin. Merisodankäynnin historia tuntevat tietävät, että taisteluita käydään usein myöskin avomerellä, eikä syyttä. Jos San Remo kieltäisi valtiota pysäyttämättä hyökkäävää laivastoa ennen kuin se saavuttaa rannikon, kansainvälinen merioikeus käytännössä estäisi itsepuolustuksen. Siksi jo matkalla ja tarkoituksenaan rikkoa oikeudellinen merisaarto on jo askel kohti sodan käyntiä. Joten kun laillista merisaartoa lähdetään murtamaan, tämä voi tehdä myöskin siitä siviilialuksesta oikeutetun sotilaallisen kohteen. Kiistan ytimessä siis on kysymys siitä, että onko Israelin asettama merisaarto vuodessa 2007 juridisesti kestävällä pohjalla. Flotillan tukijat katsovat, että saarto merkitsee kollektiivista rangaistusta, joka on nimenomaisesti kielletty Geneven 4. sopimuksessa. Toisaalta osa oikeustieteilijöistä katsoo saarron olevan aseellisen konfliktin oikeussääntöjen mukaan. Eugene Kontorovich, joka toimii kansainvälisen oikeuden johtajana George Masonin yliopiston oikeustieteellisessä tiedekunnassa, korosti, että merisaarto on laillinen ja oikeutettu osa merisodankäyntiä. Se on itse asiassa yksi merisodankäynnin keskeisistä tarkoituksista, estää tavaroiden ja materiaalin pääsy viholliselle. Kontorovicin mukaan,
Kun saarto on julistettu ja asianmukaisesti ilmoitettu, kuten Israel on hänen mukaansa jo tehnyt, kolmansien osapuolten alukset, jotka yrittävät murtaa sen, voidaan laillisesti pysäyttää, tarkastaa ja myöskin peräti takavarikoida. Hän lisää, että kansainvälinen oikeus sallii alusten pysäyttämisen. Hänen mukaansa kansainvälinen oikeus sallii peräti myöskin aluksen upottamisen. No, tätä Israel ei kylläkään ole tehnyt. Kun alukset toimivat näin, ne osallistuvat käytännössä vihamielisen toimintaan ja niitä voidaan kohdella vihamielisinä toimijoina. Vaikka oikeudellinen argumentti voi sotilaallisessa käsikirjassa vaikuttaa suoraviivaiselta, Israelin toimia tarkastellaan myös kansainvälisen diplomatian näkökulmasta. Aiemmat yhteenotot ovat herättäneet maailmanlaajuista paheksuntaa ja asettaneet Israelin erittäin vaikeaan asemaan. Kontorovicin näkemysten mukaan flotillojen toimintatapa pyrkii nimenomaan käyttämään samanlaista strategiaa kuin Hamas, eli asettaa siviilit vaaraan, osallistua vihamielisiin tekoihin, esiintyä siviilivastustuksena ja sen jälkeen syyttää Israelia kaikista vastatoimista. No mitäs miehistö- ja matkustajien oikeudet? Geneven sopimuksen ensimmäisen lisäpöytäkirja määrittelee konfliktissa olevien henkilöiden 3 ryhmään. Numero 1, taistelijat, tämän artikla 43, toinen on siviilit, artikla 50, ja 3 on henkilöt, jotka ovat osallistuneet vihollisuuksiin, mutta eivät täytä artikla 43 mukaista laillisen taistelijan määritelmää, artikla 44. Sanremon sääntöjen mukaan viimeaikaiset aktivistit flotilloinen osallistuvat vihollisuuksiin, ja siksi he ovat kansainvälisen oikeuden näkökulmasta ei-siviilejä sekä useiden maiden mukaan lukien Israelin ja Yhdysvaltojen lainsäädännön mukaan he ovat laittomia taistelijoita. Egypti. Miten Egypti tähän liittyy? Egyptin rooli merisaarrossa jää usein Israeliin kohdistuvan huomion totaaliseen varjoon, mutta merisaarto on ollut Egyptille keskeinen osa vuodessa 2007 asetettua turvallisuusjärjestelyä. Tämä on näkynyt erityisesti Rafahin rajan ylityspaikan tiukkana valvontana, 7-kertaisena muurina sekä merialueen kontrollina salakuljetuksien estämiseksi. Egyptillä siis on myöskin merisaarto Gazaan. Egyptin merellinen saarto ja rajoitukset ovat jatkuneet pitkälti samoista syistä kuin Israelin vastaavat toimet, eli siis turvallisuussyyt. Tämä on tosiasia, jota vaan ei yksinkertaisesti haluta tuoda esille, sillä se romuttaisi kuvan pahasta Israelista, joka toimii näin törkeällä tavalla. Jos kuvaan asetetaan myös toinenkin maa, toinen toimija, niin kuulijalla ja lukijalla saattaisi alkaa heräämään kysymys, että hetkinen, tässä saattaakin olla jotain perää. Sen jälkeen kun Israel esti Mavi Marmaran alusta yrittämästä murtaa merisaartoa, joka, kuten sanoin, ei mennyt ihan käsikirjoituksen mukaan, YK:n pääsihteeri nimitti tutkintapaneelin selvittämään Mavi Marmaran tapahtumia. YK:n raportissa paneeli totesi näin. Israelin merisaarto oli laillinen. Kuvatessaan laillisen merisaarron murtamisen vaaroja, paneeli sanoo näin. Kun merisaarto on laillisesti asetettu, on ymmärrettävää, että saartoa ylläpitävä valtio voi hyökätä mihin tahansa saartoa rikkovaa alusta vastaan. Jos alus ennakkovaroitusten jälkeen tarkoituksellisesti ja selkeästi kieltäytyy pysähtymästä tai tarkoituksellisesti vastustaa tarkastusta, etsintää tai haltuunottoa, näiden sääntöjen puitteissa ei ole oikeutta murtaa laillista saartoa protestin muodossa. Eli siis Israelin sota Gaza-terroristijärjestöä vastaan ei ole pelkästään sotilaallinen konflikti, vaan myös taistelu propagandaa vastaan. Ja tässä valossa Thiago Avila, Greta Thunberg ja heidän kumppaninsa järjestämät ja suuren parrasvalojen mukana tuomat flotillat näyttäytyvät monien kriitikoiden silmissä enemmänkin hyödyllisinä pelinappuloina kuin aidon humanitaarisen työn tekijöinä. Kriitikoiden mukaan nämä flotillat eivät todellisuudessa auta Gazan tavallisia ihmisiä, vaan luovat näyttäviä mediaspektaakkeleita, joiden tarkoitus on provosoida yhteenottoja ja kerätä kansainvälistä huomiota. Miksi näitä flotilloja ei lähdetä viemään vaikkapa Egyptin merisaarron kautta?
ehkäpä kohtelu olisi hieman erilaista. Samalla valitettavasti nämä flotillat vahvistavat narratiivia, joka pyrkii oikeuttamaan terroristijärjestöjen niin sanottua vastarintaa, mukaan lukien hyökkäyksiä siviilejä, naisia, lapsia ja vanhuksia vastaan. Entistä synkemmäksi asettaa viimeaikaiset raportit, joissa flotilloissa ollaan raportoitu ja puhuttu seksuaalisesta ahdistelusta ja hyväksikäytöstä, mikä on lisännyt kritiikkiä näiden operaatioiden todellisista motiivista ja toimintakulttuurista. Kriitikoiden mukaan samalla kun Israel pyrkii puolustamaan kansalaisia Hamasin kaltaisilta terroristijärjestöiltä, osa länsimäisistä aktivisteista osallistuu tietoisesti kampanjoihin, jotka heikentävät Lähi-idän ainoan demokraattisen valtion itsepuolustusta ja siirtävät huomion pois Gazan terroristijärjestöjen toiminnasta. Lopulta kysymys ei ole vain flotilloista, vaan periaatteesta. Mitä tapahtuu, kun humanitaarinen työ muuttuu poliittiseksi mediastuntiksi ja ketä tällainen toiminta oikeasti lopulta palvelee? Tämä on Kohinan takaa podcast.